Sunnuntai päivää kaikille armaille ja rakkaille channelini seuraajille, kanavani katselijoille, kaikille teille tasapuolisesti. Hei, kuinka se pukki tiesi? Kuinka pukki tiesi? Mitenkä kävi? Vaalealle viikingille. Pukki tiesi. Onks vähän lämmin? Hei, illalla 10 aikaan, around that time, Gale on livessä, höpötellään ja pelataan pimpeleitä. Minä kerron sitten livessä, miksi tänä iltana pelaan. Tervetuloa kaikille. Siinä on kuulkaas pihvi lounas, pihvi eväs, äijäset. Hyvää tuommoista maalaiskinkkusalaattia, siinä on kananmunaa, salaattia ja kaikkea muuta mukavaa, ranskalaisia. Ja sitten pari possun piffiä. Ne oli hunaa ja valkosipuli marinoituja, vaan noin nyt sitten oli. No, kumminkin. Semmonen setti. Joo, mutta hei, tulkapa illalla 10 aikaan linjoille kaikki. Tervetuloa taas.